No niin, eka kertaa pääsin aloitukseen ykkösessä. Ja oma peli meni ihan hyvin ja joukkue voitti. Ja ensimmäinen 30 minsaa siihen toiseen maaliin asti oli joukkueelta tosi hyvää peliä. Ja sitten siinä joku vähän meni siinä toisessa maalissa ja pelattiin vähän löysemmin. Ja voitto tuli kuitenkin ja se on kaikkein tärkeintä ja tosi tyytyväinen olen. Pekka on fiksu poika. Pekka sanoi sen, mitä mä olin tuossa ajatellut sanoa, että voitto olisi ylivoimaisesti tärkeä juttu tänään. Että meillä oli tiettyjä teemoja tänään. Voittaminen, pakko voittaa, tämmöiset asiat ei ollut. Me ei niin tuloksista puhuttu ollenkaan. Puhuttiin meidän joukkueen esiintymistä, peli-ilmeestä. Me ollaan positiivisia, kannustetaan toisia, autetaan ja ohjataan sillä lailla, mikä meillä on ollut niin kuin aika hankalaa. Ja sitten se, että ihan jokainen keskittyy siihen omaan tekemisensä, siihen omaan juttuun ja silloin auttaa parhaiten joukkuetta. 30 minuuttia alusta älyttömän hienoa pelaamista, 2 maalia. Olisi voitu naulata se peli siinä vaiheessa. Sitten ihminen laiskana yksilönä, mitä evoluutioissa on tapahtunut, mutta tekee vaan se, mitä on pakollista. Että taula yritti saada ryhtiä tähän hommaan, että pitää pikkusen vielä lisätä, että tämä ei riitä. Niin se meni sitten niin kuin se monesti käy, että kaveri saa otetta ja alkaa vyöryttää sitten vaarallisia tai ainakin saa painetta jonkunlaista. Ja saivat maali, mutta onneksi eivät toista, että älyttömän tärkeä voitto koko joukkueelle.